Tervetuloa lehdistötilaisuuteen, Korisliiga-ottelu. Nilan Bisons, Namika Lahti on takana, we're going to press conference. From Lahti, Malik Moore, back in Finland. How does it feel to be back? It feels good, you know. I was sitting home just waiting for a call. Luckily I got a call up and I was ready to go. And now I'm here just trying to help Lahti get some wins. Today was a tough game and to the fourth quarter I hit a big shot and turned the whole game around. It looked like you were taking a win here, like you said, around 35 minutes. But you played only today with 8 guys. Did that influence on were you tired in the end or? No, I'm good, but it's like you said, we played for 35 minutes. It's a 40-minute game. And they at home court, they went on a run. They got the crowd got into the game once they hit a couple big shots, and we missed a couple shots, and they made shots, and they took the lead, and that was it. How does the team feel right now when you came to Finland? Is this your second season in Finland or third? Second. You're going to have one more American, Brad Bailey, who was out today. The team looks pretty nice if you get everybody healthy. Yeah. Also, Alexi was out today. Yes. We thought he was going to play until the last minute. I guess he went to the doctor and got a needle or something. He couldn't play. Yeah, we just a little short-handed, but we played hard today, so ain't nothing to put our heads down about. Just keep our head up, move on to the next game, play Saturday. That's true. Thank you, Malik. Onko Malikille kysymyksiä? Okay, thank you, Malik. Good luck in the next game. Thank you. Kotijoukkueelta Matti Nuutinen. Tiukka peli Kauhajoella jatkojen jälkeen. Tuli turpaa viikonloppuna ja 6 matsin voittoputki katkesi siihen. Tänään himassa, ainakin ennakkoasetelmista, niin jos kannattaa sarjataulukkoa, ja jokainen sitä varmaan välillä katsoo, niin Lahti tuli tänne ja yksi jenkki puuttuu vielä ja Lahti vetää 7-0 alkuun. Niin, oli kätkien päätänä ja kentällä, kun peli alkoi. No ei varmaan näyttänyt siltä, että olisi ollut. Että jokainen joutuu katsoa peiliä. Ei ollut todellakaan peli alussa valmiit pelaamaan. Lauantai tiukka tappio, mutta se pistettiin sivuun heti sen pelin jälkeen ja keskityttiin tähän Lahti-peliin. Lahti tuli tosi kova alku ja ei pystytty vastaamaan siihen alkuun. Lähtökohdat oli se, että meillä oli 7-8 pelaajaa, meillä oli kaikki mukana, että olisi pitänyt saada juostua enemmän nopeita hyökkäyksiä ja muutenkin yrittää väsyttää heidän pelaajia, se ei onnistunut. Niin kuin sanoit, että ei todellakaan mitään lahdata pois, vaan Lahti pelasi tänään helvetin hyvä peli. Ja 35 minuuttia piti teitä ihan pinteestä ja kertakaan tullut teille turpaa. Mitä Lahti teki niin hyvin, että Bisoneiden hyökkäyspeli, niin se näytti todella vaikea? Se oli vaikea tänään, en tiedä, se pitää katsoa videot huomenna rauhassa läpi ja katsoa mitä me tehtiin hyvin ja mitä tehtiin huonosti. Lahti pelasi aggressiivisesti ja kovaa ja se pisti meidät tosi ahtaalle. Kun näkyy, niin he voitti levypallotkin, että me ei olisi pitänyt voittaa sen, mutta hävittiin 2. Sekin on hyvä esimerkki siitä. No 35 minuuttia pelattu, nähtiin tuttu kaveri, otti isot saappaat jälleen kerran, Jeff Ivey. Ja myös teikäläinen teki siihen hemmetin tärkeitä kuppeja. Jotenkin Bisoneita tiukoissa peleissä on ilmeisesti aika vaikea yllättää. No joo, että vaikka nyt tänäänkin oli tiukka peli ja lauantai tappio, niin on meillä itseluottamus korkealle. Ei tätä peliä, ei me voiteta pelejä, jos ei ole joukkueen itseluottamus ja luotetaan jokaisen joukkuekaveriin. Se meillä on kuitenkin korkea, vaikka tiukka pelejä tuleekin. Kiitoksia Matti. Onko Matille kysymyksiä? Kiitos ja mitä tsemppi Joensuun reissuun. Päävalmentajat head coaches Namika Lahdelta, Kimmo Kujansivu. Loistava taistelu teidän joukkueella tänään, niin kun puhuttiin, niin 8 jätkällä mentiin tänään. Saitte pitkästä aikaa nyt voiton Kotkaa vastaan, himmat varmaan nosti fiilistä. Miltä valmentajat tuntuu lähteä, että tiedät tavallaan, että sulla on 8 jätkää, millä sä lähdet matsiin, niin mitä se miettii toisiin niistä peliä? Sinällään tilanne ei ollut meille millään tapaa uusi, kun ollaan kausi pelattu vajalla joukkueella. Vielä niin Kotka-peliin verrattuna Aleksi Alanen oli tänään sivussa
sivussa, mutta sinällään se, että me oltiin vajaita, niin se ei ollut meille millään tapaa uusi tilanne. Me ollaan ollut siinä tilanteessa niin monta kertaa aiemminkin tällä kaudella. Et siihen nähden pitää olla pirun tyytyväinen siihen meidän ilmeeseen ja peliin, mitä me tänään kentällä esitettiin. Kuten sanoin, että meillä oli pitkästä aikaa voitto viime perjantaina ja siitä saatiin varmasti niin kuin lisää itseluottamusta, mutta tietyllä tapaa, kun tässä ollaan, vaikka hävittiin 12 peliä putkeen, niin joukko on jaksanut harjoitella hyvin koko sen ajan ja sitten kun pitkän ajan jakson jälkeen tulee voitto, niin siinä käy usein sillä että siinä antaa hetkeksi itselleen luvan rentoutua. Sitten me niin pelättiin tässä matsissa ja puhuttiin sitä etukäteen, että ei tässä ole mitään, tässä on hirveän paljon pelejä sarjassa vielä jäljellä ja ollaan edelleen siellä sarjan pohjalla, että meidän pitää jatkaa sitä työn tekemistä, mitä me ollaan tähänkin asti tehty. Ja siihen huutoon jätkät kyllä tänään erinomaisesti vastasi. Meillä oli hyvä ilme ottelun alusta saakka, mutta että Bisons on erittäin kova joukkue. Täällä on hienot puitteet, täällä on hyvä tunnelma. Kaikin puolin hieno tapahtuma, mitä olisi ollut huomattavasti mukavampi seurata, jos olisi pystynyt tämmöisen matsin vielä kääntää voitoksi. Mutta Bisons osoitti jälleen kerran, minkä takia he ovat sarjataulukon kärjessä. Te oikeastaan tämän kauden joukkueesta niin saitte Kepaivin 35 minuuttia aika hyvin pimentoa. Millä tavoin, oliko teille Aivin vastaan jotain erikoispläniä vai menisitte ihan joukkuepuolustuksen kautta, koska tuntui siltä, että kun Bisoneiden peli lähtee hyvin pitkällä Aivin kautta, niin tänään Aivit pysyy todella hyvin vielä pelissä. No me tiedettiin, että edellisestä pelistä jo oppineena, että aiemmista kausista kaikki tietää, että se Paivi on äärettömän kova pelaaja. Kyllä se meidän niin perus tänään niin Aivin kuin Koivistonkin kohdalla oli se, että me ei näille jätkille voida antaa yhtään helppoa kätsiä kaaren takana, koska ne on molemmat murhaavia heittäjiä, että pysytään niissä lähellä ja otetaan ne pistää pallo maahan ja sitten joukkuepuolustuksella tehdään se, mikä siinä on niin tehtävissä silloin, kun he lähtee ajaa kohti korjaa. Täytyy katsoa pelivideolta, en mä ole ihan varma, oliko ne kaikki Mikko ja Aivi ohimenneet kulmapisteen heitot hyvin haastettuja, mutta ainakin tilastojen perusteella tehtiin... Jätkien saldo on 1/11. Joo, siis siinä mielessä tehtiin hyvä, mutta että joskus tulee myös niin kuin hyville heitteille huonoja heittopäiviä, mutta siis pääsääntöisesti tehtiin hyvää työtä näiden kahden jätkän kanssa, ne oli ne pelaajat, ketä me lähdettiin tänään pysäyttämään. Että siinä on, vaikka on Korisliigaan Korispunkku tällä hetkellä, niin on sitten vaan myös sen tyylinen pelaaja, että et sä niin siinä on heittoja häneltä pois ota. Ainoa mitä sä voit tehdä, että sä pysyt siinä edessä ja teet niistä heitoista mahdollisimman vaikeita. Ja sitten niin Aivi ja Koiviston kohdalla lähdettiin rajoittaa heidän heittoja. Meillä on hyvin takamiesten puolustajia ja myös erittäin hyvää puolustamista. Miten tästä eteenpäin nyt sitten, Kimmo? Te tulee toivottavasti peili kokoonpanon takaisin tai uutena miehenä suomalainen saatte, niin koska näkisit tai toivoisit, että teillä olisi vihdoin täydellinen kokoonpano, jolla voisi vetää kauden loppuun? Mä en hirveästi lähde ennustaa, koska meillä alun perin kaikki loukkaantuneet piti olla jo huomattavasti aiemmin takaisin. Että ei tässä tehdä niiden jätkien kanssa kovasti töitä, jotka siellä harjoituksissa on ja odotetaan loukkaantuneita mahdollisimman nopeasti pelihommiin, että Valtteri Mäkeläisen lähdetään tällä kaudella jo toinen comeback. Hänen comebackin tekijä meni uudestaan polvileikkaukselta, nyt toinen comeback ja sai tänään lääkäriltä luvan aloittaa harjoittelun. Et siitä syystä ei ollut enempää kuin 2 sekunnin kunnossa vielä tällä hetkellä, mutta toivotaan ihan pelkästään jo niin nuoren miehen kannalta, että siinä on lupaava koripalloilija, jolla on toivottavasti tosi monta vuotta niin Korisliigassa edessä, jos pysyy vain terveenä. Valtteri on nyt ensimmäisenä tulossa ja toinen on sitten Juha Korhonen, joka on aloittanut joukkueen kanssa harjoittelun ja varmaan niin kuukauden sisällä viimeistään ensi vuoden alusta nähdään pelikentillä. Ja sitten on vielä muutama muu kaveri siellä, jotka kuntouttaa itseensä ja toivotaan, että tulee tämän kauden aikana takaisin. Mutta täytyy keskittyä niihin asioihin, mihin voi itse vaikuttaa ja se on edelleen se, niin se päivittäisharjoittelu näiden terveiden kavereiden kanssa. Kiitoksia Kimmo.
Head coach Greg Gibson from Nilan Bisons. I guess you had a feeling that this might be a tough game. Lahti came out today really strong and they played hell of a game. Like we talked that it was the first time that Jeff Iwie was defense pretty much that he couldn't execute what he usually does. Mikko Koivisto, his shots were taken totally out. What do you think? Were the guys ready for the game? 7-0 start? Well, first off, hats off to Kimo and his team, short-handed team. They definitely outplayed us for 35 minutes, I would say. Yeah, no, we weren't ready. We don't deserve to win this game, I feel. But, it is a 40-minute game, and luckily we weren't so far behind that we could, the last 5 or 6 minutes, we could, when we finally started to defend a little bit and execute, but still, this was always a dangerous game, absolutely. What do you think Lahti did well today, especially that with Iwie and Koivisto? Very simple. They played hard. And anytime you play hard, good things happen. And we didn't bring it tonight. We didn't play hard from the beginning. You could see it in the bounce in the guys. I don't buy this, guys being tired. We had an off day Sunday. We scaled back practice on Monday. I wasn't in practice yesterday. Maybe, I don't think that had anything to do with it. This league is very tough from 1 to 11, and if you don't bring it, you're going to get beat, and that's a fact. Lahti really showed it Absolutely. today. But positive side, win is a win. Well, that is a positive. I think there's something to be said. I think in a 40-game season, you're going to have situations like this where maybe you have an ugly game. But again, we'll take it, but it needs to be a big learning lesson for us today that you just can't take anything for granted. You were down 63 to 57, and you were down. The biggest lead of Lahti was 9 points, around 6 minutes before the end. What happened then? Jeff Iwie took a role. He scored 8 points. Well, yeah, Jeff's the type of guy. I thought he forced a lot of things tonight. And Jeb's the type of guy where, he wants to do so well and he wants the guys to do so well that sometimes he takes it upon himself to do a little too much. And I thought that was the case tonight. But again, you win with guys like Ivy. When it comes to crunch time, you want him to have the ball and you want him on the court. Well, once again, a home win. Still undefeated at home. Next trip is far away. It is. Almost to Russia, the Joensuu. Yep. How do you feel about that? It's tough team. Two tough teams play against each other. Tough task. It'll be the toughest task we've had this season. Katea's really defending well. They're shutting teams down. Pitkämatka long trip, so it's going to be a real challenge. I'm really interested to see how we go. But a couple days of practice now. We need to really focus and regroup, watch some video, get back to the basics. Kiitoksia Greg. Thank you Greg. Onko valmentajille kysymyksiä? Jos ei, niin kiitoksia molemmat valmentajat. Kiitoksia Kimmo Kujosen. Thanks Greg Gibson ja Timo Lahti tsemppiä. Kiitos.